Mitäs te lapset oikein täällä häräätte? Me tehdään nukeille joulujuhla. Ah, niinkö? Tuutko sä sisälle ja soittamaan? No kyllä, mielelläni. Meillä nyt on joulujuhla, juhla kaikkien juhlien. Vapahtaja meille syntyi Betlehemin seimehen. Hän on Herra maan ja taivaan vapahtaja syntisten. Hän on meidän ystävämme. Hälle tuomme kiitoksen. Kirkas tähtön taivaahan, kuin valkoinen hanki maa. On uusi pukuni valkoinen, sen Jeesukselta saan. Kuin kirkas kynttilä joulupuu. Kuin kirkas kynttilä joulupuu. Minun Jeesus loistaa sua ja taivaan valo kuljettaa myös toisten lasten luo. Äiti ja isä on rukoilleen.
Tässä korissa taitaa olla menossa joululeivonnaiset, vai kuin? No ei nämä erikoisesti joululeivonnaisia ole. Tämä on sellaista joutsenon rieskaa, jota olen oppinut jo Suomessa tekemään. Äiti on opettanut. Jaha. No tehdäänkö paljon joululeivonnaisia nyt tänä jouluna? No kyllähän niitä jonkun verran tehdään. Meillä ei juuri osteta mitään. Jaha. Mutta ei kuitenkaan niin paljon kuin ennen vanhaan. Nythän saadaan paljon valmista, eikö niin? No me ei osteta kaupasta, me leivotaan itse. Tässä kodissa ollaan niin omavaraisia. Siis tässä on leipä tulossa. Minkälaisia pieniä apulaisia nämä ovat? Mikä sinun nimi? Minna. Sinä olet Minna. Mikä sinun nimi on siellä? I'm Etmi. Ja sinä opettelet näin pienenä jo leipomaan, niinkä? Joo. Joo, et Minna myös. Joo. Tykkäätkö sinä tällaista keittiöpuhdista? Joo. Mm-hmm. Tämä on pieni. Näistä pienistä taitaa olla aika paljon apua, vai kuinka? Kyllähän niistä on apua. Jaha. Ja mummi tykkää kovasti, että ne on täällä. Ja kuinka kauan nämä leivät sitten nousevat tässä, ennen kuin ne viedään? 5 minuuttia. Jaha, ja sen jälkeen ne sitten siirtyvät tuonne uuniin. Joo, sen jälkeen uuniin. Ja kovasti lämmin uunia. Jaha. Sillä selvä. Ja seuraavaksi sitten se kypsymisvaiheen siellä. Tällä on, kun se saa ilmaa ja nousee paremmin, vai kuinka? Minä en oikein tiedä, mutta se kuuluu asiaan. Äiti on näille. Aivan, joonut. Aivan. Ja sinne se siirtyy leipä toisensa perään uunin lämpöisiin suojiin. Sinne. Kuinka kauan? 15-20 minuuttia. Kuinka kauan? 15-20 minuuttia. Ja sitten ne ovat siellä valmiina. Äämme senkin vaiheen tässä siellä. Syötävää. Ja parhaimmillaan. Lämpimänä. Voi siihen päälle, niin se sulaa suussa. Kyllä. Ja nyt sinä ilmeisesti laitat sen luukun siinä kiinni. Kyllä. Aivan. Ja sinne ne jäivät paistumaan.
kaipaa kultaakaan. Mä pyydän taivaan valoa ja rauhaa pölle maan. Se joulusuomi onnen tuo ja mielet nostaa pojan luo. Ei valta eikä kultaakaan, vaan rauhaa pölle. Suo mulle maja rauhaisa ja lasten joulupuu. Jumalan sanan valoa, jos sieluin kirkastuu. Tuo kotiin, jos pienenkin nyt joulujuhlasulaisin. Jumalan sanan valoa ja mieltä jaloa.
Hyvää iltaa heijastin katselijat. Niin kuin tiedätte, tämä on erikoinen vuosi, sillä tänä vuonna me huomioidaan lapsia, heidän ongelmiaan, heidän pulmiaan, heidän ilojaan. Ja haluamme myös tänä iltana nyt puhua vähän lapsista, erikoisesti sunnuntaikoulutyöstä ja mitä merkitystä sillä on lapsiin nähden. Meillä on mukana tänä iltana yksi sunnuntaikouluopettaja Jouni Tomminen. Ja haluaisin vaan kysyä häneltä muutaman kysymyksen tässä. Minkä ikäisiä lapsia sä opetat, Jouni? Se on 8-vuotiaista 10 vuotta. Jaa. No sen ikäisille ei voi oikeastaan saarnata sillä tavalla niin kuin vähän vanhemmille. Miten heitä opetetaan? No mitä mä oon oppinut ja se täytyy ensin saada niiden mielenkiinto. Se on tärkeää, että ei se niin kuin saarnaaminen, niin kuin sanoit, niin ei se toimi ollenkaan. Mm. Täytyy vaikka antaa tehtäviä, mihin he kiintyy, mutta siinä on samalla sanoma, niin kuin se evankeliumin sanoma siinä mukana. Yeah. Että sekin tulee, menee niiden päähän ja ne ymmärtää sen. Mutta ei ihan vaan puhumalla, niin se on hyvin vaikeaa saada niitä ne ei niinku jos on liian keskity siihen, joo. Niin. Vaikeaa, niin ei käsitä sitä ollenkaan. Ei käsitä sitä, se unohtuu heti. No Jouni, kun sä olit nuori, niin sä itse varmasti olit sunnuntaikoulussa. Tekikö se sinuun mitään vaikutusta, kun olit semmoinen 8-10-vuotias? Kun olin 8 siinä iässä, niin mä asuimme Windsorissa silloin ja siellä ei oikeastaan ollut pyhäkoulu, kun olin niin vähän suomalaisia nuoria. Mutta kyllä mä uskon, että aina kun evankeliumia kuulee, onko se pyhäkoulussa tai onko se hengellisessä kokouksessa, niin se aina se jää päähän, se jää muistiin ja sitä ei koskaan voi unohtaa. Yeah. Että se tekee vaikutuksen niin kuin myöhemmässä vaiheessa enemmän. Että kyllä se tekee. Sömessäni on mulla ilo sömessäni. Kiitos Herralle, mulla ilo sömessäni. Missä? Sömessäni on mulla ilo sömessäni. Kiitos Herralle. Kristiina Korhonen opettaa 6-8-vuotiaita. Haluaisin kysyä nyt Kristiinalta, että millä tavalla tämmöisiä oppilaita, tämän ikäisiä opetetaan? Tässä on tämmöisiä Bible Time-kertomuksia, raamattua käsitteleviä kertomuksia. Käytetäänkö kirjallisuutta paljon esimerkiksi? Kun lapsia opetetaan, niin kuin tämmöisiä kuvia näytetään paljon kertaa, ei ne jaksa kuunnella, niin kuin jos me kirkossa istutaan, niin jos lapset istuu kirkossa, niin ei ne jaksa kuunnella, niille pitää näyttää jotain. Ja. Siinä tulee sitten evankeliumi esille niissä kuvissa. Ja sitten sen lisäksi tietysti kerrotaan vähän, mitä ne esittävät vai mitä. Joo. Kristiina, onko sinun mielestä tämänlainen opetus tehokasta? Oletko huomannut, että lapset ottavat sen vastaan, ymmärtävät, mistä on kysymys ja niin edelleen? Joo, jos antaa monta niin kuin esimerkkiä lapsille ja pitää yllä niiden mielenkiinnon, niin sitten ne saa sitten mitä se tarvitsee, mutta mitä ne tarvitsee, mutta myös tarvitsee paljon rukousta, että Pyhä Henki voisi lapsille valaisisi heille. Että joo, Pyhä Henki opettaisi niille meidän kautta. Luuletko sä, että siinä iässä lapset käsittävät, mistä on kysymys? Että nyt on tosiaan taivaallisesta isästä eikä mistään sadusta, että tämä on totta. Kyllä ne ymmärtää sen. Kiitos, Kristi. Laivako se vie yli aallokon, hevosenko hankin, mitä ratsaiden, milläs minä pääsen.
Tämäpäs on mielenkiintoinen kirja. Outi Tomminen on myös sunnuntaikoulun opettaja. Ja haluaisin nyt kysyä, että käytetäänkö tätäkin sunnuntaikoulun opetuksessa? Joo, kun lapset katsoo tätä ja vaikka ne ei sanoja ymmärrä,